Kerrotko Paavo, mitä tämä nuorten auttamistyö sinulle käytännössä merkitsee? Meillä on nuorisokoti 13-18-vuotiaille nuorille, jotka ovat syrjäytyneet tai ovat syrjäytymisvaarassa. He ovat pääosin Lapin maakunnan alueelta, mutta jonkun verran nuoria on tullut muualtakin. Osa heistä on huostaan otettu ja osa on kasvatettavana ja hoidettavana avohuollon tukena. Nuorisokodin yhteyteen on perustettu mielenterveyskuntoutusta lapsille ja nuorille antava yksikkö, jossa voi olla myös hieman nuorempia ja hieman vanhempia nuoria kuin nuorisokodin puolella. Meillä on kaikkiaan 35 paikkaa näissä kahdessa yksikössä nuorisokodissa ja mielenterveyspuolella. Tämä työ on äärimmäisen tärkeää, koska jokainen nuori, joka voidaan pelastaa elämälle, on ihmisenä arvokas ja toisaalta tällä tavalla voidaan saada yhteiskuntaan myönteisesti vaikuttavia, rakentavia jäseniä, henkilöistä, jotka muutoin saattaisivat joutua syrjäytymisen vuoksi jatkuvan yhteiskunnan tuen varaan.